Me suositellaan pitämään osakkeet ylipainossa helmikuuhun lähdettäessä. Ja vaikka tässä nyt on markkinoilla kaiken näköisiä riskejä, niin meidän mielestä kuitenkin maltti on ehdottomasti valttia tässä sijoitustoiminnassa ja niiden riskien yli kannattaa katsoa vähän pidemmälle. Eli nyt vaikka esimerkiksi tämä koronavirusepidemia, joka tuossa totta kai aiheuttaa huolta, se luonnollisestikin vaikuttaa jossain määrin talouskasvuun ja tuloksiin lyhyellä tähtäimellä, mutta kuitenkin pidemmällä ajanjaksolla niin hyvin suurella todennäköisyydellä asiat menee jälleen parempaan suuntaan. Eli tästä tulee todennäköisesti tällainen lyhytaikainen kuoppa, joka sitten korjataan ja otetaan takaisin aika piankin. Näin kävi muun muassa SARS-epidemian yhteydessä. Jos me katsotaan sitten muita asioita, niin talous alkaa olla selkeästi paremmalla mallilla. Ei tässä nyt mitään hurjaa talouskasvun kiihtymistä olla odottamassa, mutta sellaista riittävää, ne suurimmat huolet, mitä viime vuonna oli, alkaa olla vähitellen takanapäin. Teollisuuden näkymät ei enää heikkene, vaan ne on pikemminkin kääntyneet pikkuhiljaa parempaan suuntaan, ja tämä sitten taas antaa myöskin jonkun verran toivoa palvelualojen puolelle. Kun samaan aikaan korot, varsinkin yrityslainojen korot, on ihan historiallisen matalilla tasoilla, ja inflaatiota ei juurikaan ole näkyvissä, mikä tarkoittaa sitä, että ei ole huolta siitä, että keskuspankit lähtisi kiristämään rahapolitiikkaansa jotenkin hirveän innokkaasti, niin me ollaan itse asiassa osakemarkkinoiden kannalta aika hyvässä tilanteessa. Tulokset kasvaa. Itse asiassa nyt jo nähtiin Yhdysvalloissa viime vuoden neljänneksellä tai hyvin suurella todennäköisyydellä nähdään kasvua. Tällä hetkellä se odotus on jo pikkusen plussan puolella. Ja tästä kun mennään eteenpäin, niin tulokset voi kasvaa pikkusen parempaa vauhtia, mikä sitten tukee osakkeita pidemmällä tähtäimellä. Totta kai tämä viime kuukausien hurja nousu jossain määrin myöskin on antanut sijoittajille syytä kotiutella voittoja, minkä takia tässä myöskin on nähty osittain tällaista jonkunnäköistä heikkoutta markkinoilla, mutta niihin ei tosiaan kannata lähteä hirveän innokkaasti mukaan, vaan katsoa vähän niiden yli, miettiä mikä se on se todennäköinen vaikutus pitkällä tähtäimellä, eikä nyt siihen yhden neljänneksen tuloksiin. Ja sen takia meidän mielestä edelleenkin osakkeet on selkeästi korkosijoituksiin houkuttelevampi sijoituskohde myöskin tästä eteenpäin mentäessä.